En usko, että QE:lla saadaan aikaiseksi hyperinflaatio. Siitä ei ainakaan minkään näköisiä historiallisia esimerkkejä. Mutta siis siinä on siis kaksi, siis hyperinflaation syntymiseen on niinku kaksi keskeistä niinku tekijää. Et ensimmäinen on se, että jostain syystä tuotantomahdollisuudet on laskee tai ne on huomattavan rajoittuneet. Ja sitten toinen, että keskuspankki alkaa rahoittaa valtiota suoraan, joka sitten käyttää sen niinku kulutuksen lisään, niinku valtion lisää kulutusta. Ja keskuspankki sitten kattaa niitä tappioitaan siis seignoraakilla. Se tulee niinku tästä yhdistelmästä. No niin, tervetuloa tänne Neuvottelijat kanavalle. Minä olen Sami Miettinen ja mulla on erittäin pyydetty vieras Tuomas Malinen täällä paikalla taas. Jälleen joo. Kiitos kutsusta. Joo, ja tää on mun kanavani ylivoimaisesti katsotun jaksosi. Tähän mennessä katsottu lähes 4000 kertaa. Ja niin, sitä aikaisempaa. Joo, aikaisempaa ja sitä. Tääkin varmaan tulee olemaan suosittu, mutta siis yli 100 kertaa viikossa vieläkin katsotaan. Joo, se on ihan hyvä. Siinä oli vähän provoava nimi. Siitä on tullut feedbacki, että mitä se Nicholas Nassim Taleb nyt oikeasti tarkoitti mustalla joutsenella. Eli ollaan sanottu, että eihän tämä pandemia ole musta joutsen. Mitä sä siihen sanot? Niin, siis ei varmaan itse pandemia, kun näitä on tapahtuu tässä niin kuin aika ajoin. Mutta kuka osasi ennustaa, että siitä tulee tämmöinen talousisku? Ei kukaan. Ei me tiedetty edes silloin, edes me ei arvattu sitä vielä silloin, kun tammikuun lopussa siitä ekan kerran varoitettiin, että tämä levii niin, että ne lockdownit ylettyy koko maailma. Ei tämä mun mielestä ole mikään muu tähän niin kuin kuvaalle, vaikka soikoi, että musta joutsen. Että ei tämmöistä ole ikinä, tämmöistä niin kuin modernia yhteiskuntien sulkua ei ole nähty ikinä. Joo, eli siis kategoriavaikutus pandemia ei ole musta joutsen, mutta sen talousvaikutus on erittäin joo, paljon musta joutsen. Kyllä, joo, just näin. No hyvä, että tämäkin tuli selvitetty. Joo, tästä tulee paljon keskustelua. No niin, sitten siellä oli muutamia muitakin mehusteluja. No nyt sä oot tässä välissä ruvennut sit puhumaan tästä inflaation konseptista. Ja se on sitten se semmoinen kakkonen, eli tähän inflaatioon nyt sitten 20 vuoden minimi-inflaatio tai jopa deflaatio maailmassa ei todellakaan uskota, eikä ainakaan siihen hyperinflaation varianttiin. Siitä tulee tosi paljon pushbackia. Voitaisiin inflaation niin kuin luonnetta maistella. Et esimerkiksi öljy meni nollaan ja yhdessä treenimarkkinassa jopa negatiiviseksi öljyhinta. Tämmöinen energiapohja-inflaatio on niin kuin varmaankin aika maltillista tässä nyt tänä vuonna. Sitten taas vaikka lentoliput on äärimmäisen halpoja, mutta niitä ei voi käyttää. Eli tavallaan tämmöisiä inflaatioeriä, joilla ei oikein merkitystä, jotka on niin teknisesti miinuksella. Eli tässä ehkä tullaan niin tähän väärinymmärrykseen, että sulla on niin paljon asioita, jotka on halpoja ja halpenevia, mutta sitten niiden kysyntäkin on niin hyvin poikkeavaa. Ja tämä kysyntäkorin niin muovautuminen samaan aikaan, kun tulee tämä likviditeetti-tsunami Infinity QE:lla ja muina ihanina sun suosikkeina, niin voitaisiin pohtia, että tuleeko tämä niinku hyperinflaation uhka just siitä, että tämä likviditeetti aalto kohtaa täysin uudelleen muovautuneen niinku tarjonnan kysynnän. Joo, siis mä en usko, että QE:lla saadaan aikaiseksi hyperinflaatio. Siitä ei ainakaan minkään näköisiä historiallisia esimerkkejä. Mutta siis siinä on siis kaksi, siis hyperinflaation syntymiseen on niinku kaksi keskeistä niinku tekijää. Et ensimmäinen on se, että jostain syystä tuotantomahdollisuudet on laskee tai ne on huomattavan rajoittuneet. Ja sitten toinen, että keskuspankki alkaa rahoittaa valtiota suoraan, joka sitten käyttää sen niinku kulutuksen lisään, niinku valtion lisäkulutusta. Ja keskuspankki sitten kattaa niitä tappioitaan siis seignoraakilla. Se tulee niinku tästä yhdistelmästä. Ja sitten niin alkaa nousemaan nämä inflaatio-odotukset ja sitten se niinku karkaa. Eli siis tässä on se, että kun siis sitä ei niinku yleisesti ymmärrä, että mehän ei tarkkaan, niinku, meillä ei ole tarkkaa kuvaa vieläkään, että miksi tämä viimeiset ehkä 10 vuotta se inflaatio jäi niin alhaiseksi. Se on selkeästi, että tämä keskuspankkivetoinen niinku talousmalli ei ole toiminut niin kuin me ajateltiin ja se on ihan ilmiselvästi rikki ollut jo pitkään. Mutta että sitten kun tullaan tämmöisiin niin kuin talouskriisitilanteisiin, niin ne on ne niin kuin hyperinflaatiopaikat juuri. Ja sitä on, mä ymmärrän, että ihmisissä on tosi vaikea ymmärtää sitä, että miten tämmöisestä tilanteesta voidaan lähteä se hyperinflaatio, mutta niin se lähtee esimerkiksi Weimarissa ihan samalla lailla. Niin kuin tavallaan deflaatiotilanteesta, sitä ruvettiin vaan rahoittaa sitä taloutta, että ei pidetään tämä pystyssä ja kulutus hyvin, ja sitten se vaan lähti. Joo, ja eikö siinä ole nimenomaan vähän semmoinen suunnitelmatalouden harha, että se tavallaan byrokraattikoneisto pystyisi niin kuin fiksusti ohjaamaan tämän niin kuin tarjonnan sillä, että se ei niin kuin
Joo, ja sehän on ihan utopia, semmoinen ei onnistunut missään. Joo, eli siis se mekanismi lienee tosiaan tämmöinen niin kuin jättilaari, kun keskuspankki tuo jättilaariin kuin valtio, joka hyvin suunnitelma taloudesta jakaa sitä sattumanvaraisesti luoden niin kuin tarjontapiikkejä ja kysyntäkapeikkoja, jotka sitten kuluttajat reagoi niihin sitten rationaalisestikin jopa. Hmm. Ja sitten niin kuin ostaa semmoisia kovia hyödykkeitä ja hylkii niitä pehmeitä. Niin on, joo, mutta siis esimerkiksi Weimarissakin keskeistä tuli sitten, että ne inflaatio-odotukset karkas. Joo. Niin se on se, että sit se rupeaa rummuttaa niin kuin itteensä. Venäjällään tämä kävi tämän neuvostotohjatusyhdysluvun niin kuin lopulla ihan sama, että siellä sitten keskuspankit tai valtiot keksivät, että keskuspankkirahoituksella tämä nyt voidaan hoitaa. Ja valtavan luoton luonnilla se karkas siitä sitten. Mutta siellä oli myös sama, että se tuotantopohja tippui ja sitten sitä otettiin vaan puskee ylös niin kuin niin kuin keskuspankin rahoituksella sitten se homma meni siihen, että kohta niin kuin vaihdettiin farkkuja rahaa ja se, et ei niin kuin, olisi tärkeää ymmärtää niin kuin mun mielestä lähtökohtaisesti, mitä niin kuin raha on. Sehän on yksinkertaisesti vaan niin kuin vaihdon väline. Eli se on niin kuin kaikkien meidän niin kuin tuotteiden, reaalisten tai niin kuin rahoitusalan tuotteiden niin kuin summa. Ja kun sä ostat jotain niin kuin tuotannossa, tuotanto menee tonne, niin rahavirrat menee toiseen suuntaan. Kun ostat. Ja se, että sitä ei voida niin kuin keinotekoisesti niin kuin, tai jos markkinoille tuodaan keinotekoisesti enemmän rahaa kuin ne markkinat itse asiassa niin kuin haluaisi pitää, niin se sitten johtaa hintojen nousuun. Se on aika yksinkertaisesti silleen, vaikka tämä niin kuin perusinflaation käsite ja miten se, miksi se on ollut nyt niin alhainen, niin on niin kuin aika hankala. Siihen kyllä niin kuin tätä kriisiä edeltävään aikaan, niin siihen 10 vuotta, niin kyllä siihen varmaankin paljon tutkimuksia tullaan tekemään siitä, että miksi inflaatio jää niin alas, me ymmärretään sitäkin paremmin. Joo, toi tuotantokapasiteetti on tippunut luokkaa 20-30 pinnaa niin kuin 2008, eli just tosiaan se on vajaa käytössä tietysti kaikki lentoyhtiöt ja majoitustilat. No nyt melkoisella jo prosentilla vajaa käytössä. Ja sitten yhden teorian mukaan se on, itävaltalaisen keulukunnan mukaan, se on hyvä asia, että antaa talouden löytää sen oikean kysynnän ja ei keinotekoisesti tuota näitä alhaalla olevia asioita, mutta sitten tietysti tuhotaan niin kuin tuotantopotentiaalia niin kuin jo olemassa olevia rakenteita. Joo, mutta se on niin kuin tarpeellista. Tiedätkö, se on väli tarpeellista, että vaikka 90-luvun lamaa katsoo Suomessa, niin siellä oli vaan sitten siinä oli muutamia asioita, kyllä hoidettiin tosi huonosti, mutta sieltä sitten kun nousti, niin se oli tosi nopea ja voimakas se. Että niin kuin se talouteen, niin kuin mä oon lähtökohtaisesti talouskasvun tutkija ja sitten talouskriisejä tutkinut 12 vuotta, niin se on vaan se prosessi, miten se menee. Että välillä pitää antaa niin kuin sen talouden, käydä siellä niin kuin huonoissa jamoissa ja sitten voidaan taas nousta. Se on syklistä. Joo. Ja se on epänormaalia, että sitä yritetään tasoittaa ja se aiheuttaa kaiken näköisiä muita ongelmia sitten. Joo. Ja nyt tässä on tosiaan tämä musta joutsen ja sitten osittain inflaatio ja tarjontasokkia. Vähän ollaan kosketettu, palataan siihen vielä. Mutta sitten tulee tähän niin kuin korkoon, että sanotaan, että okei, no jos se nyt valinen kuitenkin on niin oikeassa tästä taloustuhosta ja sitten niin kuin inflaatiostakin, niin ei siinä ainakaan koroista ole oikeassa. Ja nythän tullaan siihen toiseen puoleen niin kuin rahaa, eli se on niin kuin puolet liikepankkien talletuksista, tai siis rahoituksesta on talletuksia, jotka on niin kuin pankkien rahoituksen muoto. Ja sitten loppuosa on sitten vaikka interbankrahaa, esimerkiksi tällä niin kuin euroalueella ei ole valtiokorkoa otettu riskittömäksi koroksi, vaan meillä on Euribor, joka on pankkien välinen korko, ja se on pitkässä päässä venytetty tämmöiseksi mid-swap-koroksi, joka esimerkiksi niin kuin pitkäaikaisten koronvaihtosopimusten ja muiden derivatiivien niin kuin vaihtoriskitön korko vähän niin kuin vaikka siinä on pankkiriskiä. Niin nyt päästään ehkä tähän niin kuin yhteen teoriaan, miksi sitten ehkä voisit kuitenkin olla oikeassa myös näissä koroista, vaikka keskuspankit voivat niin kuin todistettavasti valita vaikka negatiivisen koron siellä lyhyessä päässä. Ja et miten vaikka sulla on inflaatio ja keskuspankki vaikka silti pitää -0.5%, niin miten se keskuspankki pakotetaan nostamaan korkoa sinne kohti sitä inflaatiota. Eli tässä ihmisillä on hyvin vaikea ymmärtää, että jos se keskuspankki saa määrätä sen koron, keinotekoisesti reaalikoron, vaikka niin kuin, kuinka negatiiviseksi, niin mikä on se mekanismi, jolla pankkisysteemi ja pitkä korko niin kuin kuitenkin pakotetaan menemään kohti inflaatiota. Niin on siis sähän sen sanoit, että se on pankkien välinen niin kuin markkina, mistä se syntyy. Joo. Et ei se, jos pankkikriisi tulee, niin kuin me tässä odotetaan, että semmoinen tulee ja katsoo näitä niin kuin Euroopan lukuja, niin eihän tästä miten semmoinen voi olla syntymät esimerkiksi Italiassa. Niin sitten se on pankkien välisen lainoituksen markkina, niin kun hinnattelu nousee ja tai hintaisia nousee lainalla ja sitten se välittyy niin kuin muihinkin. Ja kun katsoo tämän niin kuin talouskriisin
syvyyttä, mikä tässä on tulossa, ja sitä historiallista tosiasiaa, että yksikään keskuspankki, jolla ei ollut valtiovarainministeriö tukena, ei ole selvinnyt maailman historiassa, niin voidaan esittää valita kysymys, että selviikö EKP. Jos ei EKP selvii ja meillä on kriisissä, niin pankkikriisi siinä niin päällä, niin voidaan sanoa, että ne on melkoiset ne korot sit siinä vaiheessa. Voi olla, että ei saa rahaa ollenkaan pankista ja muuta. Tässä on niin kuin, siis sitä on, mä ymmärrän, että sitä on hyvin hankala kuvitella, kuinka vakavien asioiden ääreen me tässä seuraavan kahden vuoden aikana todennäköisesti joudutaan. Mm. Kun tämä on ihan vasta pintaraapaisu tämä koronan aiheuttama taloussokki. Tämä kertaantuu, pahenee ja me aletaan näkemään se varmaan niin kuin tämän kuun lopulla jo, viimeistään kesällä, että mihin se niin kuin johtaa. Joo. Ja ensi syksystä voi odottaa niin kuin äärimmäisen synkkää aikaa taloudellisesti. Mm. Joo. Joo, ja tuossa ehkä siis sitten, jos vielä puolustaa sitä, että okei, se pankkien värinen niin kuin markkinahan voi vaan kuolla, niin kuin se kuolee. Niin, sitten sulle italialaiset pankit ei niin kuin saa pankkien väliseltä Euribor-markkilla mitään, mutta Deutsche Bank, ja, tai no, ehkä sekin on suoraan. Onko se käynyt ihan varma, että se oliko hyvä esimerkki, niin okay, miten meni noin omasta mielestä. Okei, no, sanotaanko vaikka sitten Nordea ja sitten Swedbankin euroyksikkö vaihtavat keskenään ehkä mielellään kuitenkin rahaa, mutta luottavat sitten, että maailmanloppu heidän välillään ja on peruttu. Mutta sitten no, jonkunhan sit pitää tuoda se, jos talletukset on puolet ja sitten bondit on puolet ja se Interbank-rahoitus on siinä toisessa puolikkaassa kanssa, niin vähän niin kuin markkinaehtoista, että jos sieltä poistuu sieltä pankkien 32 000 miljardin euron eurotaseesta sitten niin kuin halukkaita lainottajia, niin sittenhän sinne on tullut se keskuspankki. Niin. Eli annetaan näitä lotrauksia niin kuin koronavariaatioita. Kyllä. Joo, tavallaan keskuspankki tulee sitten ottaa niin kuin kaiken maailman vakuuksia vastaan, jotka voi olla vähän kyseenalaisia, ja antaa sitä sitten luottoa. Ja sitten vielä sanoo, että saatte tätä niin paljon negatiivisella korolla, eli tienaante, kunhan luotte sinne niin asset-puolelle jotain niin kuin säällistä. Eli tämmöinen zombifikaatio. Joo, zombifikaatio. Jos sehän siinä on ongelma, että se tosissaan tekee pankeista niin kuin heikkoja tämäkin prosessi. Että kyllä tämä on ollut, kun maailmanhistoriaa kirjoitetaan, niin taloushistoria tältä ajalta ja maailmanhistoria taloushistoria, niin kyllä mä sanon, että tämä EKP:n toiminta niin varmaan nostetaan keskeisesti esimerkiksi siitä, että miten keskuspankin ei pidä toimia. Et siis pelkkiä virheitä on käytännössä tehty, mitä tulee tähän niin kuin pankkisektoriin. Ja siis poliitikothan sen aloitti, että kyllähän meillä olisi pitänyt olla pankkikriisi 2011-2012. Ihan ehdottomasti olisi täytynyt olla pankkikriisi ja se olisi puhistanut tämän systeemin ja ratkaissut varmaan euronkin ongelmat ja kaikki, mutta ei. No nyt se varmaan tulee. Nyt se varmaan tulee ja sitten se on paljon pahempi. Ja sitten mun mielestä olisi hyvä, jos meillä olisi sellainen mahdollisuus, niin tiedätkö, voisi kysellä vähän niitä 2011-2012 johtajilta, että mitä, niin kuin miksi? Niin, mutta no se oli, piti pelastaa saksalaisia ja ranskalaisia pankkeja. Ja euro, pelastetaan, ja euro piti pelastaa. Nyt ehkä pelastetaan euron lisäksi niitä ranskalaisia pankkeja. Kun... Joo, no nyt kuule, eikä nyt pelasteta ihan kaikkia pankkeja tässä pian aikaa. Että No mutta sehän on kiva puuhaa, mutta... Joo, pankkien pelastaminen on aina hauskaa. Joo, mutta siis on mahdollista nyt, kun näyttää olevan tämä poliittinen niin kuin, tahto luoda yhteistaattuja velkoja on kuitenkin aika pieni. Joka niin. Ihan ymmärrettävää, että munkin mielestä tätä voi ihan yksisesti ajatella, että jos luot velkoja yksikölle, jolla ei ole budjettia, niin kuten esimerkiksi RVV tai EVM, niin mitä se tarkoittaa? No se tarkoittaa, että takaajat 100% ottavat tämän riskin ilman mitään kassavirtaa. Niin, aivan. Jotenkin näinkin yksinkertaista kysymystä ei ikinä kysytä, että miksi luomme velkoja yksiköille, joilla ei ole kassavirtaa? No koska se johtaisi hyvin epämiellyttäviin vastauksiin. Niin. Että olemme, tai emme ymmärrä mitä teemme, tai olemme jollain tapaa itse tuhoisia. Joo, jompikumpi, ehkä molemmat. Joo, tai epätoivoisia, nyt itse tosi epätoivoisia. Että... Joo, no, mutta sinne kortille sinne semmoista isoa swingoa nyt ei tule. Niin kuin esimerkiksi Amerikassahan sä voit niin kuin Fed ja liittovaltion yksi yksikkö, niin ne voi toisiaan, niin kuin, vaikka kuinka ovat itsenäisiä, niin näetkö Saksan perustuslakituomioistuimen päätöksen? En, mitäs perukkimiehet sanoivat? Perukkimiehet sanoivat, että odotas nyt tiivistä lyhyesti, kun mä kehin sen, EKP on todistettava, että se PSPP-ohjelma on niin tarpeellinen. Okei, no mutta sehän on eksistentiaalisesti tarpeellinen. No niin, no se, mutta mikä se on, että pitäisi jostain lukea ne tarkat määritelmä, mutta tämä on niiltä tuomitsevin lausunto, mitä sieltä on tullut, tai siis sieltä on tullut koskaan. Okei. Että tämä on hyvin mielenkiintoista. Joo. Ja varmaan nyt EKP:n tornissa siellä raavitaan päätä, että
mitä tämä nyt sitten tarkoittaa. Ja kyllä se heittää aikamoisen varjon sille, että EKP voisi enää mitään lisää tehdä. Ja Kristinehän on itse linjannut, että ensinnäkin setelirahoitus on laitonta, niin kuin se on, ja helikopterirahoitus on hyvin hankalaa ja sekä todennäköisesti mahdollisesti laitonta. Ja sitten se sanoo vielä helikoptereista, että sen kustannushyötysuhde on vähintäänkin kyseenalainen. Että hänen pisteensä nousi niin kuin mun silmässä ihan valtavasti, että uskon Eurooppaan palasi. Ihanaa. sulta se saattu mennä, mutta mulle se palasi. Niin, en tiedä. Mä itse olen siis tukenut näitä kuueita ihan niin kuin taktisessa mielessä tämmöisenä valuuttasodan puolena, koska mun mielestä oikein niin kuin 2012, kun lähdin kuueita suosittelemaan, niin että se ei ole kuitenkaan inflationaarinen kanava, ja sitten on kuitenkin valuuttaa heikentävä valuuttasodan kanava, ja tavallaan jenkit oli ottanut siinä ison etumatkan. Niin tämmöinen zombifikaatioketjun niin kuin mun oma mahdollinen niin kuin jalat kuivassa skenaario on, että kapsuloidaan sinne niin kuin EKP:hen niin kuin ihan jäätävät velat, ja sitten tosiaan mehän lyötiin tässä edes jaksossa vetoa, että se EKP on 5 vuoden päästä sun mielestä jo kuopattu, ja muuten kuulija palaute, että ei saa sitten syödä siellä sun juhlaillallisella sievettikissa eikä näitä lepakoita. Joo, pidetään mielessä. Joo, mutta eli siis, että kerättäisiin sinne niin kuin poliittisesti riippumattomaan keskuspankkiin poliittisesti riippumattomilla päätöksillä. Missä saadaan semmoinen poliittisesti riippumaton keskuspankki tähän hätään? No siis kyllähän ne on tehnyt näitä whatever takesia sillä ihan Draakin niin kuin ilmoituksena, eli tavallaan EKP on pakotettu tekemään poliittisia päätöksiä ilman poliittista mandaattia. Joo, kyllä, näin juuri. Se on ihan käsittämätöntä. Niin. Kun ajattelet, että Suomessahan meillä tahtipukko heiluttaa myös yksi mies, entinen poliitikko, ehkä tulevakin poliitikko. Joo, kyllä. Niin kuin jakaa meidän yhteisvastuuta. Mun mielestä kuvio on melkoisen huolestuttavaksi mennyt. No, näitä on Ruotsissaan. Yksi epidemiologia, joka jakaa kuolinpaikkoja. No joo, okei, totta. Kyrpivirus. No niin, tästäkin saadaan varmaan kyllä shittia liskaa, mutta nämä on hyviä nämä meidän jaksot, kun tässä ainakaan niin kontroversioita liittyy. Mutta siis jos ne päätökset nimenomaan tehdään ei poliittisesti pakotettuna EKP:n itsenäisenä päätöksenä, niin sillä tavallaan myöskään niin kuin tämmöistä tulee tämmöinen niin odious debt, eli sä et ole niin vastuussa niistä päätöksistä myöskään niin kuin kansalaisena. Eli on mahdollista, että tämä niin kuin luotu velka kapsuloidaan sinne EKP:n niin kuin museoita vaan taseeseen, eikä se siltä hyökkää takausvastuina. Kuule, eikö sä, sä kuitenkin niin investointipankkirjana, eikö se ole niin markkinatalous nykyään kiinnosta yhtään enää? No, siis tämähän on aika kaukana markkinatalous. Niin, mutta eikö susta olisi kiva, että mentäisiin sinne takaisin? Joo, mutta tämä on taas niin kuin viimeinen kerta. Teettäisiin näin. Se turvallisuus on vielä yhden kerran. Tämä on viimeinen. Suuri puhdistus. Sen jälkeen mihin luvataan. Mihin se puhdistus? Mitä sille, sit se olisi vaan siellä mätänä? Sitten meillä olisi zombipankki ja zombikeskuspankki. Tosi niin kuin silleen, mun mielestä freesi näkökulma. Joo, no sitten zombifioidaan ne pankitkin. Ja niin, ne on zombifioitunut jo. Niin, siis meillä on sitten koko, meillä olisi kaikki just zombieta. Joo, no sitten ruvetaan rakentamaan sitä kovaa pohjaa niillä kansallisilla kakkosvaluutoilla, joista tulisi ykkösvaluutat. Ja sitten ne nyt pankit voisivat vaikka tämmöisellä tuplalisenssillä toimia. Niin, nyt en muista elokuvan vertausta, mutta siinä oli joku semmoinen valtava möntti, johon oli koottu kaikki, ja sitten oli, suljetaan se, ja sitä ei vaan puhuta enää. Joo, just niin kuin nämä Euroopan pankkien taseet, että kaikki CD-ot ja muut suljettiin sinne, ja niistä ei puhuttu sitten enää. Joo, laittakaa niille joku arvoja. No, mutta Vesa Vihriälä ehdotti zombifikaatiota velkatioveloille. Niin, siis mua ihmetyttää tämä, että mikä tässä on tässä vanhemmassa ekonomissa, kaarissa, että ne niin kuin, kai ne pelkääkö ne sit sitä, että tämä niiden hieno rakennelma sortuu tässä kaikki, vai mikä ihme tässä on, että ei ymmärrä, että tämä on nyt niin kuin vedetty niin loppuun kuin voi olla, että se moottori niin kuin ulvoo siinä ja käy jo ilman öljyä, että sen pitää vaan tämä mennä rikki. Rolling stone gathers no moss, eli vierikä. Rolling loan gathers no loss, vanha pankkirin sanoo. Vanha viisaus, joo, just todellakin. Joo. Se voi kyllä kasvaa se, tiedätkö, se laina. Että, no, mutta kunhan ei vilkaista sinne. Eikö me nyt sovittu, että se on siellä mustalla vyöhykkeellä? Sitä ei vaan puhuta. Just, joo. Se on No mielenkiintoista olisi, mitä sä olisit, kun Neuvostoliitto oli hajoamassa, jos olisit ollut se politbyron jäsenenä, mitenköhän sä olisit sitä niin kuin
argumentoinut. No, mutta sieltäkin päästiin ruplasta eroon. Ja, tota, nyt on niin, joo, mutta ei se koko systeemi kaatu siinä, että niin kuin, sä haluaisit säilyttää se systeemi. Ei se, no, no ei nytkään Ukrainalla ja ruplavelkoja. Että... No, joo, joo, mutta puhuttiin EKOPista. Okei, no joo, nyt, nyt meni aika diipiksi, ehkä mennään eteenpäin. Joo, no sitten toi jäi vähän tämä tarjonta shokin käsite niin kuin, käsittelemättä, että jos nyt sitten on vaikka niin, että lentoyhtiöitä enää tarvita nyt vuoteen tai kahteen ja sitten ne kalliit Boeingit siellä sitten pölyttyy ja ehkä poistetaan ja nousevat ilmaan sitten tätä kun nousevat, mutta samaan aikaan sitten kotimaan matkailu nousee ja sä oot myös niin kuin vähän maistellut tota uraa niin kuin kepulaisten tota ylimpänä ystävänä, mä huomasin, että maaseudun tulevaisuuskin piti sua. Päästi sun blogikirjauksen, eli sä oot huoltovarmuutta hieman myös niin kuin rummuttanut. Meneekö tämä tosiaan tähän, että kansallisella tasolla pitää tuotantoa miettiä? Eikö globalismi kuulua? Eikö, niin, eikö kato, kun, siis me, kun me ollaan nyt, joo, me, kun, siis me ollaan tehty näitä ennusteita niin kuin, niin kuin vuodesta 12 lähtien, ja tota, meillä on aina ollut kolme skenaario, missä on yksi on sitten se huono, aina tietenkin, ja tota, ja sitten se on ruvennut tässä, kun me tätä koronan niin kun ollaan analysoitu sen tässä menoon, niin se on ruvennut näyttää tosi huonolta se huono skenaario. Ja niin kun mun ajattelussa niin kun kansallisella tasolla niin pitäisi varautua aina siihen pahimpaan. Että tota, siksi meillä on vaikka puolustusvoimat, että jos ajatellaan, että Venäjä ikinä tulisi, niin mitä siitä sinne maksaa niin kuin muuta. Tai ruotsalaiset tulee koronan kanssa. Niin, no joo, se joo. Korona, se on, niin koronan kanssa joo. Ei se joo. Ja tota, joo, niin, niin. Mutta siis, kun tuossa, tota, tämä on yksi sairaanhoitaja mulle totesi silloin, kun oli pahimmillaan, puhuttiin näistä maskeista ja kaikesta muusta, kun mä puhuin tästä, että mitäköhän kuulee tuon ruoan kanssa, niin sanoi, että no se on ihan se simppeli, että maskeilta on millään mullakaan oikeastaan väliä, jos ruoka loppuu, ja se on ihan totta. Ja siis sen takia, että jos, kun tässä oli semmoinen hetki jo maaliskuun puolesvälissä, jolloin alettiin, niin kuin näytti siltä, että maailma ruvetaan sulkemaan rajoja siltä ruoanviennilta, niin jos tämmöinen, jos tulisi toinen aato tai oikein paha niin kuin pankkikriisi siihen, niin se on ihan täysin mahdollista, että semmoinen kävisi. Ja silloin sitten ollaan oman tuotannon varassa, voitaisiin tippua siihen. Siihen pitää vaan varautua, että se on se vara. Joo. Ja tota, et se on niin kuin, se on vaan ruvennut ensi kertaa näyttäytyy niin kuin siinä meidän ajattelussa mallissa, että se olisi niin kuin mahdollista. Ja tota noin niin. Ja sen takia, ihan vaan sen takia, että me luotetaan niin, niin paljon tähän meidän omaan analyysiin. Että ja kyllä sitä niin kuin, kyllä sitä on muutkin instituutiot vähän niin kuin kautta rantain varoittaa. Sitä YK on varoittanut, kansainvälinen, no mikä se on se ruokajärjestö, ja ne on niin kuin kaikki varoittanut siitä, että tässä on tämmöinen riski. Että YK varoitti jo nälähädästä, ja mikä sitten vaan niin kuin ehkä pahenisi. Ja sitten sit aina pitää huomioida se, että jos se toinen aalto tulee, niin, niin tota, että mitä sitten tapahtuu ja tämmöisiä. Se on semmoinen, se on niinku ruoka, kun monet ekonomistit ajattelee jotenkin, että niinku, et se ruoka pitäisi tuottaa vaan, tiiäksä, niinku vaikka nyt sit Afrikassa tai missä vaan, ja markkinoita antaa hoitaa, mutta kun se ongelma on siinä, että se, siinä vaiheessa, kun se, silloin, vaikka jos Afrikassa tuotettaisiin näin, niin mikkejä, mikit loppuisi, no joo, no sitten huudetaan vähän kovempaa. Mutta kun ruoka on niinku välttämättömyys hyödyke, niin siinä vaiheessa, kun se uhkaa loppuun, niin se olisi valmiit maksaa ihan mitä vaan. Niin se ei toimi normaalin taloudellisen, taloustieteellisen ajattelun mukaisesti, vaan se on huoltovarmuuskysymys. Ja sitä pitäisi kohdella aina vaan huoltovarmuuskysymyksenä. Ja siihen, kun kaikki maataloustuet, kaikki varastot, kaikki niin kuin, ja se on ihan yksinkertaisesti näin. Joo, nyt saisi öljy halvalla varastot täyteen. No nyt saisi, mutta toivon mukaan ne nyt ostaa. Onko me 4 kuukautta, mitä meillä on sitä? Niin, ne on tietysti ostettu viime vuoden piikkihinnoilla. Totta kai. Tietään tämän track recordin tällä suunnitelman taloudella. Joo, niin, että juu. Nyt ostettu vielä kato futuuri nyt silloin aikana, että saadaan nyt sit ostaa, nyt ostetaan sit mitä 50 barreli sitä, tiedätkö? Joo, en halua edes tietää. Joo. No nyt tota voisi vielä tähän loppuun miettiä, että tässä oli tota viisikko, niin vapautti sitten Suomen onnistuneen koronan niin kuin tainnutus tai loivennusstrategian johdosta tota näitä tuota rajoituksia. Mun mielestä ihan niin kuin harkitulla perustelulla riskillä voisi sanoa, että saan nähdä sitten, miten se kääntyy tota näiden koulujen ja aukaisun kautta. Ja niin. Mun mielestä vähän vastuuttomasti jengiä muuten. 1.6. hihkus, että lähdetään sitten tätä ryppäämään, että toivottavasti tämä nyt oli vain vitsiä. Niin, mutta tämä Black Swan korona talousvaikutus, ei siis pandemia itse ei ollut, ja musta joutsen, niin on tämä
pitkä tuommoinen niin hiipuva niin hammeri tässä niin päällä. Tai aina kun vähän päästään normaaliin kohtaan, niin sieltä tulee joku niin, aalto, joka pistää niin, mataleksi. Niin voi tulla, joo. Joo, ja sitten tavallaan tämä niin loiventaa tämän niin mahdollisesti niin V-käyrän, jota toivotaan niin koko ajan, jota vähän pörssikin niin diskonttaa. Mutta itse asiassa pörssissä täytyy sanoa, että sehän on niin jenkkien teknologian osakkeiden niin paino on noussut yli 20 pinnaan tästä niin yleisindeksistä. Että, että se niin nämä vetää nämä fangit tätä markkinaa ylös, että siellä on kyllä earningsit tullut alas. Että mä en ihan tuohon niin markkina V käyrään kyllä usko, koska niin kuin edes pörssin perusteella. Että aika harva se nyt kuitenkin, jotkut kyllä uskoo. Joo. Se on ollut täysin käsittämätön, kun siis tämä on vienyt täysin pohjan reaalitaloudelta. Mm. Ja tämä aamulla tuli Iso-Britannian automyyntiluvut -97% huhtikuussa. Joo. Siis kun nämä on se tilanne, kun se on niin, että taloudessa tämmöiset asiat kertaantuu. Mm. Että se ei ole nyt niin kuin tiedätkö, että käännetään sitten niin kuin kesäkuussa katkaisemista ja sitten taas lähdetään, niin kuin ei tapahtunut Kiinaskaan, vaikka ne on pumpannut siellä valtavasti rahaa sinne ja yrittänyt saada sitä niin kuin käyntiin, mutta nyt se alkaa olla ongelmaa, että niillä on niin kuin ihmisiä töissä, mutta ei tilauksia. Joo. Ja sitten kertaantuu tämmöinen vähintään puoli vuotta ennen kuin me nähdään tämä koko isku. Joo. Ja siihen voi hyvin tulla tosissaan se niin kuin pankkikriisi päälle alkaa Italiasta ja muualta. Niin sit osakkeet, mutta mä veikkaan, että osakemarkkinoilla saattaa olla se, että ei yksinkertaisesti tiedetä, miten tähän pitäisi reagoida. Mm. Tämä on aikaisemmin se valtava keskuspankkielvytys. Tämä on, eihän nyt vissiin enää voi puhua Fedin tapauksessa keskuspankkielvytyksestä, vaan siitä on tullut Yhdysvaltain rahoitusmarkkina. Että ei se niin kuin, siellä niin kuin meidän jenkkiosakas kirjoitti hyvin tuossa silloin jo, kun nämä tuli nämä, että niin kuin tästä Amerikan suuresta vapaasta markkinataloudesta, niin ei ole juuri enää mitään jäljellä. Ja että tähän on niin kuin jotenkin oltu valmis heittämään niin kuin tämän talouskriisin etenemisen estämiseksi niin kaikki meidän niin kuin taloudelliset periaatteet myöskin. Ja siis ja ajattelen, että joku 13 vuotta sitten oltaisiin juteltu, että tiedätkö, niin kuin 2020 niin Fed ostaa niin kuin roskalainoja ja tukee jokaista niin kuin rahoitusmarkkinan kulmaa, niin mitä sä olisit vastannut? Tuskin, että joo, hyvä, vaan kaikki, älä nyt sä hulluja puhu. Ei keskuspankki ikinä tuommoista. No. Nyt ollaan siellä. Me ollaan niin kuin aika lähellä semmoista niin kuin dystopiaa taloudessa. Et ei markkinoilla enää riskihinnoittelu, mikään ei enää toimi siellä. Ja niin kuin alkaa olemaan parempi se, tosissaan parempi se vaihtoehto, että painetaan vasta katkaisinta, antaa kaiken mennä ja kootaan sitten niin kuin uudestaan pystyyn talous. Et ei tästä, niin kuin, tästä ei tule enää, tiedätkö mitään. Siellä suunnitelma taloudellisessa kanavassa ne pärjää, jotka saa sen suunnitelman sun näsettejä kotiin. Niin, aivan niin. Tässä on kyllä iso poliittinen korruptiakin mahdollisuus. On siis valtava joo, ja sitäkin pitäisi niin kuin penkoa sitten. Tässä on aina niin kuin tämmöisiä, sitten kun sitä rahaa jaetaan ihan käsittämättömään. Onko se, että just jenkit, että oliko se eilen, kun ne ilmoitti, että valtiovarainministeriö 2,9 biljoonaa dollaria lainaavat niin kuin tänä vuonna? No se on ihan hillitön summa. Et ja silleen, et miten niin kuin pääomamarkkinat, totta kai Fed on siellä ostamassa, että eihän sille niin kuin mitään. Mutta on se niin kuin aivan käsittämätöntä, kun sulle ei varmaan sekään sattunut silmään, kun Jerome Powell oli sitä 2 viikkoa sitten se sanoi, että veronmaksajat takaa, valtiovarainministeriö takaa Fedin niin kuin tappiot. Ja tottahan se tietenkin sillä tavalla on, mutta niin kuin tässä on niin kuin aivan käsittämätön luuppi pyöritetty siinä, että Fedi vaan ostaa kaikkea riskistä ja sitten niin kuin niin kuin tuetaan tavallaan veronmaksajia sillä, jotka sitten on kuitenkin niin kuin on the hook siitä loppukustannuksesta. Et kyllä siellä on, siis voi mahdoton minkälaisen sotkuun ne jenkit on saanut sen taloutensa pistettyä. Nyt yhtäkkiä niin kuin Eurooppa näyttää, okei, meillä on, että kun Lagarde veti nämä linjat ja nyt tämä Saksan perustuslakituomioistuin veti nämä linjat keskuspankki, niin me näytetään yhtäkkiä niin kuin järkevämmältä, mitä tulee niin kuin keskuspankkitoimintaan meidän talouteen, että okei, meillä on ne pankkisektori tosi surkea, euro ei toimi, kaikki, niin että voi tulla iso ongelmia, mutta tämä näyttää siltä, että me ei ainakaan niin kuin sorruta mihinkään niin kuin, tiedätkö, tämmöiseen rahataloudelliseen sekasortoon, vaan meillä on sitten vain iso kriisi. Mutta jos jenkit jatkaa tuota tietä, niin seuraavaksi siinä on sitten velkamonetisaatio sit ihan niin kuin suora setelirahoitus. Ja sitten katsotaan, että kuinka kauan niin kuin maailman reservivaluutta kestää semmoista ennen kuin siellä inflaatio-odotukset karkaa ja se menee. Sitten voi tulla hurja niin kuin taloustieteellinen kokeilu, jonka kyllä lopputuloksena on jenkit siellä lähtee, mä veikkaan, että jenkkien hegemonia-asema on sitten niin mennyt. Niin, joka on Trumpin tavoitekin, että ne on käpertynyt kotimaahansa. No niinhän se vähän on ollut jo kyllä. Joo, aivan. Kiina romahtaa tuossa vielä, niin olisiko sitten Euroopan hetki?
No, nyt tämä jotenkin kääntyy Euroopan ylistykseksi, en voi uskoa kyllä. Ei siis, jos on niinku kolme kuningasta ja kaikki on niinku sortunut, niin sit otetaan yleensä se nousee, jolloin on edes pikkasen jotain, tiedätkö, latijäljellä. En tiedä, ei ole siis. Me mennään nyt kohti semmoista kriisiä, että, tätä, niin kuin, että miten tämä menee läpi, niin sitä on aika vaikea nyt mitenkään tarkasti nähdä. Että, mutta tässä on hyvin moninaisia niin kuin, mahdollisuuksia, miten tämä voi loppujen lopuksi sitten pelittää. Mutta jos ei halua katsoa pelkästään niin kuin synkistelystä, vaikka tosi synkkää tulee olemaan, niin tuleehan meillä olemaan tosi niin kuin taloustieteellisesti ja siinä mielessä tosi mielenkiintoiset epäät ehkä 3 vuotta. Joo, ja kyllähän tämä luova tuho jo nyt niin kuin näkyy, että omassa bisneksessä me toteutettiin nyt vuoden 3. yrityskauppa ja tavallaan menee paremmin kuin vuoden lopussa. Eli me ollaan vain muutettu bisnesmallia sillä, että katsottu ihan kylmän rauhallisesti, että mitkä alat niin kuin vetää. Eli tämä oli verkkokauppa ja aikaisemmin oli tämmöinen internet hosting -palvelu, niin molemmat on niin kuin jäätävän kysyntäpiikin aalloharjolla ja tulee olemaan. Siis kriiseissä on aina jotkut, jotka niin kuin menestyy. Se on aina on se joku ala ja mitkä vetää, että tuossa on yksi kaveri, joka on tekee erinäköisiä digitaalisia palveluita, mitä yritys suunnittelee mulle yritykselle. Niillä on ollut hirveä kysyntä, kun kaikki on nyt yritykset halunnut vaan niin kuin sinne tuossa sen nettipalvelua muuta, niin se on. Joo, tietoturvallisuus ja muut, että tämmöinen virtuaalimaailma sitten on tehokkaampi ja näiden kiinteistöjen, tai muuten ensimmäinen jakso 6 viikkoon, joka on taas fyysisesti, tällä että vähän alkaa maailma paranemaan. Niin, minun vaatimuksesta. Mä en jaksa sitä toimistosistumista, tai siis niin kuin kotona istumista ja puhumista siihen. Joo. Ei enää. Niin kuin. Ja näin se varmaan menee, eli tästä keskuspankkien ripottelemasta tuhkasta, niin nousee joku kirkkaus sitten vielä pystyyn. Että mä luulen, että voitaisiin tähän lopetella. Mä luulen, että tästä tuli taas nyt osittain vastattua näihin niin kuin edellisen jakson kysymyksiin, mutta tästä se varmaan menee eteenpäin. Ja melkein sitten heittäisin, että nyt kun tulee se reaalivaikutus, eli kun myydään se yksi kuorma-auto Euroopassa, niin tässä näin kuin reaalivaikutus otetaan siitä vielä sitten sitsi, kun ruvetaan tekemään reaalivaikutuksia. Siis ollaan nähty ensi isku, sitten tavallaan niin kuin väliresponssi niin kuin rahoituskanavalla ja sitten tulee reaalimaa. Niin, niin kuin meillä on itse asiassa, meillähän on joulukuussa laadettiin silloin, että tässä kriisissä on ennen koronaa niin kuin 5 vaihetta. On se alku, vastaisku, sitten on tulva, sitten on se tuho ja toipuminen, niin ainakin otetaan kerta näissä jokaisessa. Mutta katsotaan sitten, kun alkaa tosissaan tuo reaalitalouden isku kunnolla, niin palataan sitten tähän. Tämähän voi olla semmoinen niin kuin, vähän niin kuin interaktiivinen, seurataan miten tämä menee ja vastaillaan sitten tähän kritiikkiä aina siinä matkan varrella ja jotain epäselvyyksiä ja katsotaan sitten sitä pikkuhiljaa reaaliajassa tätä EKP:n tuhoa. Ja mahdollista tuhoa. Mahdollista tuhoa, joo. Joo. Kiitoksia, tämä on ollut neuvottelijajakso ja mulla on ollut vieraana taas GNS Economicsin toimitusjohtaja Tuomas Malinen ja ollaan puhuttu näistä kriisiajoista ja niistä toipumisesta. Kiitoksia. Joo, kiitoksia.